tää auto ei kyllä mennyt katsastuksesta läpi. Oot sä tosissas? Etkö sä taas myöhässä? Sä tiedät, miten tukassa Kehä 3 voi olla. Joo, mutta en mä halua mennä sinne. Muista, sä oot koeajalla. Yksikin moka, niin ne voi heittää sun pihalle. Mitäs luulet? Tuleeks Jasku myöhässä? Sillä on jo 4 kirjallista ja 3 suullista varoitusta. Jos säijää ei kohta ala näkyä, niin tulee maihäiristä perseeseen. Jep, ei kyllä kannattais. Se on nykyään pahempi kuin Opti. Miksen Liisan pitää olla aina oikeassa? Eikä Eskon ongelmat loppunut vielä tähän. No mutta katos. Esko, pitkästä aikaa. Joko sä oot saanut ajokortin takas? Ihan laillisesti tässä ajan. Mulla olisi vähän kiire. Mihin sulla on noin kova kiire? No töihin. Ihan niin kuin kaikilla muillakin, jotka on tähän aikaan Kehä 3. Ei olis kyllä uskonut, että sä käyt töissä. Vaikka sainkin töitä työkkärin kautta, niin kyllä se lasketaan. No olishan se pitänyt arvata. Pysäytit sä mut vaan sen takia, että me voidaan vaihtaa kuulumisia? Vai unohdit sä sun tekosyy? Nopeasti kun tsekkasin, niin tää auto ei kyllä mennyt katsastuksesta läpi. Oot sä tosissas? Tilanne on se, että meidän pitääkö takavarikoida tää auto. Mutta katos, tossahan on sporenhysäkki. Voit jatkaa työmatkaa sillä. Tää aamu ei vois kyllä enempää fituiksi mennä. Kun seuraava ratikka tulee, niin ei tietenkään ollut vapaita paikkoja. Mä tunnen olevani sardiinipurjessa, jossa joku oli syönyt liikaa valkosipulia. Vasemmalla joku hörppeli smoothieta, joka näyttää oksennukselta, tuoksuhan meren pohjalta. Oikealla seisoo mies, kenen kainat huutaa Hosianna! Kun vihreän pääsin ulos ratikasta, tuntui ihan kuin olisi osallistunut selviytyjäohjelmaan. Saavuin töihin, eli varastoon, paikkaan, missä laatikot saa enemmän aikaa kuin työntekijät. On tää säälittävää tää 12 minuutin kahvitauko. Lounasaikaa mikroon menee nuurelikippo. Mutta arva kuka unohti poistaa foliokanne. Nyt taukohuone näyttää siltä, kun siellä olisi lapsilauma katsomassa Minecraft-leffaa. Varastolle kyllä monipuolisuutta puutu. Esimerkiksi uusia työntekijöitä, jotka ei tiedä mistään mitään. Mitä ihmettä mä täällä teen? Ässä myös! Sitten on ihmisiä, jotka tekee viikkotolkuun ylitöitä, ja ne kyllä spottaa pitkältä. Esko, voit sä kertoa mulle, onko tänään tyystai vai marraskuu? Selvästi. Kuka haluaa tulla orjuutetuksi yhtään enempää kuin pakko? Sitten on nämä esimiesten silmätikut. Aina venettämässä taukoja. Voidaanko mennä jo takas? Kauan me ollaan oltu tää? Me ollaan oltu tää jo 2 tuntia. Kyllä me vielä 15 minuuttia voidaan olla. Ja jotta elämä ei olisi liian helppoa, tulee rekkakuskit opettamansa, mitä tehdä sun oman duunin. Mä en kyllä tällaista pisan kaltevaa tornia ota vastaan. Kyllä se on tähänkin asti pysynyt kasassa, ettei kun kyytiin vaan. Tehkää tää uudelleen, jos haluat lähteä. Vihdoin vittu päivä paketissa. Et oo tosissas. Aina jotain. Voit sä hakea kaupat sitä juttua, mitä mä aina haluun. Tiedäthän, se vihreä tai ehkä keltainen. En mä muista. Mä kyllä sä tunnistat sen. Ratkaise kuule arvoitus ilman vihjeitä. Mä oon niinku Indiana Jones ruokakaupassa, mutta ilman karttaa tai järkeä. Lopulta päädyin ostamaan jotain, joka näytti tutulta. Parsakaalia ja jonkinlaisen energiajuoma. Ja joo, parsakaali ei ollut se vihreä juttu. Se oli Pak Choi. Me syödään sitä koko päivää. No hoi vaan sullekin. Vihdoin kotona valitsin sarjan, jota Liisa katseli silmä kovana. Ja mä nukahdin nopeammin kuin Windowsin päivitys. Romanttista? Ehkä. Väsynyttä? Ehdottomasti.